jotain kummallista tapahtuu Kittilässä. Minä toimin niin kuin perinteisesti Kittilän kunnassa on toimittu. Tästä vaan nyt tehtiin sellainen asia, että ikään kuin tämä olisi jotenkin poikkeuksellista. Virkamiehet ovat toimineet ihan samalla tavalla kuin minä. Sekö se on, mitä on tapahtunut, että vanhat kepulaiset äijät rupeaa kiusaamaan etelästä tullutta nuorta naista? No ei. Rikoshan pitää olla semmoinen, että se on nyt justis. Joku varastaa, vienyt sulta auton. Taka, tehnyt kunnalle jonkun, rikkonut ikkunan tai jonkun muun, särkenyt siellä paikkoja, niin jos kunnanjohtaja tekee siitä rikosilmoituksen, niin se on ok, koska se tilanne on akuutti. Mutta eihän Jounin kohdalla ollut kysymys tämän akuutista asiasta. Listalla vielä tulossa semmoinen päätös, joka on tapahtunut ihan laittoman päätöksen tuloksena ja maksua aiheutuu ja kuntalaiset maksaa. Se on valitettavaa. Mennään johonkin hotellihuoneeseen kertomaan, että saat nyt loput.